Elenius ottaa satanalla voiton aloituksesta. Kiviharju levittää. Hemming laukoo välittömästi. Ja nyt sitten Hemming väläyttää sitä vahvuuttaan. Tämä ylivoima ehtii hädin tuskin alkaa, kun Suomi ottaa 1-0. Ja maalintekijänä Emil Hemming. No, siinä on kyllä pelaaja, mikä on aloittanut myös tämän pelin. Siis ihan niin kuin puhutaan näistä karvauspelaaminen, taklaaminen, irtokiekkojen hakeminen, voittaminen. Hemming on lähtenyt peliin tiukalla otteella, niin se meni kyllä siinäkin mielessä oikeassa. Koska se tiedetään, hänen vahvuus on myös tämä laukaus. Ja jos katsotte kaverin raameja ja kyky tehdä pisteitä ja pelata, niin täällä kun näitä scoutteja on, niin eihän tämmöinen mies ei mene missään nimessä niin heitä ohi. Et siinä on kyllä kaikki evät, että toki moni asia vaikuttaa, pystyykö pelaamaan esimerkiksi NHL:ssä, mutta paljon on sellaisia palikoita, missä se todennäköisyys kasvaa, että hänellä saattaa se mahdollisuus olla. Suoniemi rauhoittaa pelin ja Suomi pelaa taas pidempää hyökkäystä. Se näyttää kuitenkin tyssäävän ainakin toistaiseksi tähän. Nykyri hakee nopeaa pelin kääntöä. Suoniemi maalille on luistelemassa. Ruohonen, joka siirtää Suomen 2-0 johtoon. Lätky oli Suoniemi just eikä melkein. Oliko jopa vähän sen salibändimäinen pallomainen pomputus sitä, mutta se menee just kohdalle ja Ruohonen saa mailan väliin. Tärkeä maali, todella tärkeä maali tähän erän loppuun, että tuo kolmas erä kumminkin yhden maalin johdossa, niin alta vastaan vasta aika hankala. Ja loistava pelin kääntö nyt Nykyriltä. Hän huomaa, että latvialaiset lähtevät kiireellä vaihtoon pitkällä vaihtomatkalla. Peli nopeasti takaisin Latvian päätyyn ja musiikki soi. Joo, kyllä, just näin. Nopea kääntö, hyvä lähtee. Tämä on sitä pyöriä, tällä ropelin kiekko, mutta se tulee just tuohon noin. Ruohoseltakin hyvä toi tatsi tuohon, että jos olisi antanut poukata se vielä, niin ei olisi osunut enää kiekkoon. Antonsets. Nyt tulee kuitenkin paha kiekon menetys Latvialle ja Suoniemi uittaa 3-0. Yksi syöttöpiste tänään jo ennestään ja nyt kiekko Espoon oma poika lyö pelin 3-0. Joo. Tärkeä maali, että Suoniemikin on semmoinen, että nimenomaan näitä tehoja odotetaan ja jotenkin ehkä ei ole ihan niin näkyvä ollut, niin kuin sanotaan, kokonaisvaltaisesti pelissä, mutta sitten taas tilastollisesti niin kuin on todella hieno että se syöttö se ensin siihen toiseen maaliin ja nyt viimeistään maali vielä, että tältä puolelta on todella näkyvä 1-1, mutta sieltä tiedetään, että sieltä löytyy Suoniemen tämä tehokkuus. Ari Tonses menettää pahasti kiekon ja tämä ilme on paljon puhuva. Murnieks rauhoittaa vielä pelin. Harkitsee laukaustakin viimeisen asti, mutta vielä syöttö Fluginsille. Nyt ottaa Latvia maalivahdin pois ja hakee 6-4 vastaan. Maalia, jonka se myös tekee. Bruno Osmanis on maalin tekijänä. Ei jännitä vieläkään. Mutta hieno maali kyllä. Ja taisi Latviakin maali ansaitsi, että on niin kuin tässä ottelussa luonut useampiakin hyvin maalintekotilanteita ja hyvin pelattu ylivoimakuvia. Ja maali menee myös siinä mielessä oikealle miehelle, että Osmanisilla on tilaisuuksia ollut. Hän on myös näitä Latvian pelaajia, joilla nähdään olevan potentiaalia NHL:ään saakka, mutta loppuvuodesta syntyneenä hän on varausikäinen vasta vuoden päästä kesällä. Pelaa Ruotsissa Björklövenin junioreissa ja viimeistelee nyt napakalla laukauksella. Latvia ottaa tässä vielä aika lisän.